tervetuloa Kuolipin erittäin syvää luottaavien ja analyyttisten testien pariin. Joo, näin lauantai-illan testissä on kebabhausen katkarapuusalaatti. Hieman tällainen kevyempi iltapalaa kautta testi tällä kertaa. Ja mukana ei tullutkaan haarukkaa, mutta sepä ei menoa haittaa, koska mulla on tuolla hanskalokerossa tällaisia kertakäyttöhaarukoita ja onhan sillä veitsiäkin myös. Nehän normaalisti on sellaisia valkoisia, mutta nämä onkin läpinäkyviä, niin sanotusti. Joo, kebabhausen katkarapuusalaatti. Kyllä, sehän vaikuttaa oikein herkullisen näköiselle. Vaikka nyt ei salami maistukaan tässä. Olipas se hyvä heitto. Joo, ei kun vaan. Vaihdetaanpas kuvauskättä. Ja ei kun testailemaan. Siinä on, onko tuo niinku patonkia? No mitä nää? No, jotain. Patonkia se taitaa olla. Kyllä. On muuten hyvä salaatti. Sipulia, tomaattia, kurkkua, katkarapuja. Kyllä se on hyvä väline vähän tälle kevyemminkin herkutella. On todella hyvä salaatti. Kebabhausen katkarapusalaatille 4,5/5. Kyllä on. Todellakin syötävä salaatti. Tämmönen nyt itekään tietenkään vaikea olisi tehdä. Ja todennäköisesti himpun verran halvemmaksikin tulisi 7,5 € nimittäin maksamaan. Tämä satsi. Satsisalaatti. Joo. Mut on hyvä. Kyllä. Jyrugaryömäksi. Ruokajuomaksi. Hartwallin omena limonadia. Kunhan kotia pääsen ja naukkailen tämän katkarapusalaatin naamioon, niin
voisi kipaasti tuossa saunassa käydä ja jospa sitä muutamat näkääräiset tekisi. Toi on toi omena limonadi kyllä, niin aika hyvänmakuinen myöskin. Joo, mutta eipä tässä tämän kummempia löpinöitä. Minä tempasin tämän lopun tästä naamarin ja ei kun kotia kohti. Kyllä. Katkarapuusalaattimaisen mukavaa lauantai-illan jatkoa sinne kaikille. Nyt me ei ruveta menemään vallattomaksi tämä touhu. Lopetetaanpas ennen kuin räjähtää koko systeemi silmille. Moi moi!